on hienoa olla täällä esittämässä Herantisfarmaa ja miten me pyritään mullistamaan Parkinsonin taudin hoito ja ehkäpä muidenkin sairauksien hoito. On tosiaan Herantisfarman toimitusjohtaja Antti Vuolanta. Kerron tähän alkuun vähän tämmöistä yhteenvetoa Herantisfarmasta. Mehän ollaan First Note listattu yhtiö jo vuodesta 2014 lähtien, ja me pyritään tosiaan kehittämään tämmöistä tautia muokkaavaa, eli taudin kulkua hidastavaa tai jopa pysäyttävää hoitoa Parkinsonin tautiin ja myös muihin hermorappeumasairauksiin, ja tämmöistähän hoitoa ei toistaiseksi vielä markkinoilla ole. Meidän kärkiaihio on HER096, joka on tämmöinen peptidimolekyyli, joka itse asiassa matkii aiemmin kehittämäämme CDNF-proteiinia, sen aktiivisuutta. Ja tälle CDNF-proteiinillahan on aiemmin jo osoitettu sekä preklinisesti että osin myös kliinisesti äh, hyvinkin tämmöistä äh, tautia muokkaavaa äh, ominaisuutta. Viime vuonna toteutettiin vaiheen 1a kliininen tutkimus tällä Hernolla 96, jossa äh, tämän hyvän turvallisuusprofiilin lisäksi äh, pystyttiin osoittamaan tehokas ää, kulkeutuminen aivoihin ää, tämmöisen ihon alle tapahtuneen annostelun jälkeen. Ja tämähän on ää, tämmöisessä ää, hermorappeumasairauksissa äärimmäisen tärkeää, että me saadaan kuljetettua se ää, hoito, se lääkeaine sinne kohdekudokseen aivoihin. Ja se, mikä oikeastaan Herantiksen tekee aika poikkeukselliseksi lääkekehitysyhtiöksi, on se, että vaikka me ollaan vasta vaiheessa 1a terveellä vapaaehtoisella tehty tutkimus, niin meillä itse asiassa on aika vahvaa näyttöä tästä meidän toimintamekanismista. Ei pelkästään preeklinisestä malleista, jossa ollaan tietenkin saatu hienoja tuloksia hernolla 96 mutta aiemmin ollaan toteutettu kliininen tutkimus tällä CDNF-molekyylillä, ja siellähän sitten nähtiin viitteitä tehosta ja sitten tämmöisiä biologisia muutoksia myös. Ja tässä tutkimuksessahan silloin suhteellisen pitkälle, edeneitä edenneitä Parkinson-potilaita hoidettiin tämmöisellä aivojen sisäisellä injektiolla tai suoraan aivoihin tapahtuneella injektiolla ja nämä potilaithan oli silloin tulessaan tutkimukseen, niin heidät oli diagnosoitu yli 10 vuotta aikaisemmin, eli äärimmäisen haastava potilaspopulaatio. Ja minkä takia sitten on niin äärimmäisen tärkeää kehittää uuden tyyppisiä lääkkeitä Parkinsonin tautiin? no nykyiset lääkehoidot ei pysty hidastamaan millään tavalla sen taudin etenemistä. Se tauti etenee näistä hoidoista riippumatta ja pystytään hoitamaan pelkästään oireita. Ja tuossa oikealla puolella tässä, tässä slaidissa näkyy se osuus potilaista, jotka itse asiassa ei vastaa tähän nykyiseen lääkehoitoon. Siinä on nyt lueteltu neljä yleisintä lääkettä. Niin kuin huomaatte, neljäsosa, jopa melkein puolet potilaista ei vastaa näihin hoitoihin. Ja toisaalta näissä hoidoissa on paljon myös haittavaikutuksia. Maailmassa on 10 miljoonaa Parkinson-potilasta, jotka kaipaa uuden tyyppistä hoitoa. No, millä tavalla me sitten pystytään vastaamaan tähän, tähän tarpeeseen? Vaikka Parkinsonin taudin juurisyytä ei tunnetakaan, tunnetaan kyllä toki millä tavalla ne keskiaivoissa olevat hermosolut rupeaa rappeutumaan ja lopulta kuolemaan. Ja keskeisenä tekijänä siellä äh, patologiassa on, on äh, tämmöinen soluelin, jonka nimi on äh, solulimakalvosto eli englanniksi endoplastic reticulum ja siellä oleva tämmöinen kroonistunut stressitila, joka sitten vaikeuttaa ja vaikuttaa sen hermosolun toimintaan. Ja tämän, äh, Huonontuneen toiminnan takia sitten sinne soluun kerääntyy tämmöisiä myrkyllisiä proteiinikertymiä, alfa aggregaatteja edelleen heikentää sen solun toimintaa. Ja samalla siellä tukisolukossa sitten on tämmöinen jatkuva tulehdustila, ja ne tukisolukon solut sitten myös osaltaan vahvistaa tätä noidankehää erittämällä tämmöisiä, tämmöisiä sytokiineja, jotka vielä, vielä heikentää sen ää, hermosolun toimintaa ja tämä kaikki johtaa siihen, että välittäjäaine dopamiinia erittyy vähemmän ja tämä välittäjäaine dopamiini sitten varsinaisesti vaikuttaa siihen liikkeiden koordinaatioon ja kun sitä dopamiinia erittyy vähemmän, niin syntyy sitten liikehäiriöitä. Ja me pystytään hernolla 96 hoidolla sitten parantamaan, palauttamaan sen hermosolun toimintaa. Ja meillä se primäärikohde siellä solussa on juurikin tämä solulimakalvosto ja siellä yksi tietty aineenvaihduntareitti, unfolded protein response pathway. Ja kun me normalisoidaan tämä, tämä aineenvaihduntareitti, poistetaan se krooninen stressi, voidaan vähentää näiden myrkyllisten proteiiniaggregaattien määrää, pysytään poistamaan sitä tulehdustilaa, pysytään normalisoimaan sitä dopamiinin eritystä ja sitä kautta ää, pysytään normalisoimaan tätä liikkeiden koordinaatiota. Eli meillä ää, Pystytään parantamaan, palauttamaan niiden hermosolujen toimintaa. Meillä on potilasystävällinen ihonalle alle tapahtuva annostelureitti, ja meillä on nyt jo erittäin hyvää turvallisuusdataa olemassa. Käydään pikkasen läpi meidän dataa nyt näissä kuvaajissa. Tuo valkoinen palkki kuvaa äh, hiiriä, tavallisia hiiriä. Äh, harmaa palkki kuvaa, tämmöisiä Parkinson-hiiriä, joille on aiheutettu Parkinsonin taudin kaltainen, kaltainen tauti. Ja sitten toi violetti palkki kuvaa sitten hiiriä, joita on hoidettu ihonalaisesti neljän viikon ajan hernolla 96. Ja tuossa äärimmäisenä vasemmalla kuvataan näiden toiminnallisten hermosolujen määrää, ja neljän viikon hoitojakson jälkeen ollaan pysytty lisäämään niiden määrää noin 60 prosenttia verrattuna sitten näihin hoitamattomiin hiiriin. Tuossa oikean oikein, oikein puolen kuva kuvaa sitten ää, tämän dopamiinivälittäjäaineen määrää siellä kohdealueella, ja hernolla 96 hoito on jopa kolminkertaistanut sen dopamiinin määrän, eli ollaan pysytty täysin normalisoimaan se, se määrä tämä seuraava kuva kuvaa sitten näiden alfasynykleinin aggregaattien määrää, eli näiden myrkyllisten proteiinikertymien määrää. Ollaan pystytty vähentämään niitä noin puolella verrattuna, tai noin 50 prosenttia verrattuna tuohon tohon, tohon ää, verrokkiryhmään. Ja sitten ollaan periaatteessa kokonaan poistettu tämä, tämä, hermosoluston tulehdustila sieltä, sieltä hoitamalla. Ja nyt tässä seuraavalla videolla Nähdään, miten tämä, nämä vaikutukset sitten ää, näkyy siinä ää, niin kuin hiirien motorisessa koordinaatiossa, liikekoordinaatiossa. Tämä ensimmäinen hiiri on tämmöinen ihan tavallinen vanha hiiri, joka kävelee tämmöistä puusauvaa pitkin, jossa voidaan määrittää sitten tätä koordinaatiota. Tällä toisella hiirellä on sitten tämä, tämä aiheutettu Parkinsonin taudin kaltainen patologia. Kuten huomaatte, tällä kaverilla on vähän vaikeuksia kulkea tämän sauvan yli. Ja sitten tämä kolmas hiiri on sitten, kuten toi toinen, silloin tämä patologia, mutta hoidettu neljän viikon ajan ihon alle. Ja kuten tästä videosta nyt nähdään, niin tämä hoidettu hiiri on jopa nopeampi kuin tämä normaali hiiri. Eli tämä on täsmälleen se osoitus siitä, miten ihon alle annosteltuna Hernolla 96 tekee ne halutut muutokset siellä, siellä aivoissa ja se johtaa sitten parantuneeseen koordinaatioon. No, viime vuonna toteutettiin ensimmäinen kliininen tutkimusvaiheen 1a-tutkimus terveellä vapaaehtoisilla, jossa hernoilla 96 annosteltiin yksi annos ihon alle, ja siellä tutkimuksessa oli mukana sitten yksi potilas, äh, anteeksi, äh, terveydenvapaaehtoisten joukko, äh, jossa yli 50-vuotiaalle äh, vapaaehtoiselle annosteltiin tämä annos, ja sitten mitattiin tuolta aivoselkäydin nesteestä hernolle 096-pitoisuus. nähdään tästä kuvaajasta, että kaikilla ähm, Tutkimushenkilöillä mitattiin tämmöinen noin 50-100 nanogrammaan millissä oleva pitoisuus, joka sitten preklinisten tutkimusten perusteella on juurikin siellä halutulla terapeuttisella tasolla. Ja tämä on äärimmäisen merkittävää, koska tämän, että lääkeaineiden kulkeutuminen aivoihin on, on hankalaa veriaivoisten takia. ja Tässä tutkimuksessa siis osoitettiin, että tämä meidän ihon alle annostelu on, on oiva tapa, saada tämä hernolla-96 sinne aivokudokseen. No seuraavaksi me toteutetaan vaiheen 1b kliininen tutkimus. Ja viime viikollahan me ä, tiedotettiin, että saatiin tutkimuslupa Suomessa. Ja tämän tutkimuksen tavoitteena on ensinnäkin osoittaa tämän hernolla-96 turvallisuus Parkinson-potilaissa, kun potilaat sitten saa, saa neljän viikon ajan tätä hoitoa. Me halutaan tutkia biologisia vasteita eli biomarkkereita tälle hernulle 6 hoidolle ja sitten myös tutkia tätä annostelua, jotta pystytään sitten suunnittelemaan vaiheen kaksi tutkimuksia. Ja tässä tutkimuksessa on, on kaksi osaa, joista ensimmäiseen osaan sitten rekrytoidaan 12 tervettä vapaaehtoista ja sitten toiseen osaan 24 äh, Parkinson-potilasta. Ja mennään sitten tuonne, tuonne talouslukujen puolelle. Eli jos nyt mennään katsomaan meidän potentiaalisia markkinoita Parkinsonin taudissa, tällä hetkellä maailmassa on noin 10 miljoonaa Parkinson-potilasta, 1,1 miljoonaa Parkinson-potilasta USAssa ja EUssa yhdessä. Ja markkinoiden arvellaan olevan ää, globaalisti noin 10 miljardia, noin 9 miljardia EU ja USA vuonna 2030. Ja meidän tekemän markkinakatsauksen tai selvityksen perusteella niin meidän markkinapotentiaali on useita, useita miljardeja jopa kun tämä arviointi tehdään hyvin tämmöisten ää, maltillisten arvioiden perusteella. Ja tämä pelkästään Parkinsonin taudissa, me tiedetään, että tämä sama Samankaltainen mekanismi, r 096 voi hyvinkin toimia myös muissa hermorappeumasairauksissa, kuten Alzheimerin taudissa tai, tai ALS. -sä. Haluan nostaa esille tämän rahoituksen, joka me julkistettiin kesällä, eli tähän vaiheen 1b-tutkimuksen itse asiassa kustantaa kaksi potilasjärjestöä, kaksi maailman tärkeintä Parkinsonin taudin potilasjärjestöä. Michael J. Fox Foundation ja Parkinsons UK, ja he antavat meille tutkimusrahoitusta yhteensä 3,6 miljoonaa euroa tämän ja ensi vuoden aikana tämän vaiheen 1B-tutkimuksen toteuttamiseksi, ja sen lisäksi sitten tehdään myös vähän biomarkkeritutkimusta. Ja yhdessä noin vuosi sitten tai reilu vuosi sitten julkistetun Euroopan innovaationeuvoston rahoituksen 2,5 miljoonaa euroa kanssa. Me ollaan nostettu yli 6 miljoonaa euroa ei dilutoivaa rahoitusta meidän projektien tutkimusprojektien edistämiseen tässä viimeisten 18 kuukauden aikana. Ja sen lisäksi meillä on, on tuolla takataskussa 15 miljoonan euron sitoumus EIC-fundilta, eli käytännössä EIBltä, osallistua meidän tuleviin rahoituskierroksiin. Tot, totta kai äärimmäisen tärkeä tuki pienelle lääkekehitysyhtiölle. Ja mitä me seuraavaksi tehdään? Tietenkin toteutetaan tämä vaiheen 1b-tutkimus, ja siellä tavoitteena on saada päätuloksia noin vuoden päästä. Me ollaan samanaikaisesti valmistelemassa vaiheen 2-tutkimusta, ja mikä meille tärkeää, me ollaan keskustelemassa mahdollisten partnerien kanssa. Me tiedetään, että tämmöisen uuden tyyppisen taudin vieminen markkinoille vaatii Vaatii kansainvälistä lääkeyhtiötä ja, ja me ollaan tätä prosessia nyt viemässä eteenpäin erään yhdysvaltalaisen hyvin tunnetun investointipankin kanssa ja me uskotaan, että tämän, tällä tavalla saadaan mahdollisimman hyviä, hyviä tuloksia myös tässä prosessissa. Tokihan on hyvin vaikea ennustaa, että missä vaiheessa mahdollista kumppanuussopimusta voitaisiin sitten ruveta solmimaan ja siitä, siitä jotain tiedottaa. No ylipäänsä millainen sijoituskoode Herantis Pharma on toki iso riski. Eräällä tavalla voisi ajatella, että me joko onnistutaan tai me epäonnistutaan. Me tietenkin uskotaan, että me onnistutaan. Meillä on mahtava tuote, meillä on loistavat tulokset tähän mennessä. Riskin lisäksi voisi ajatella, että mikäli me onnistutaan, niin ei pelkästään taloudellisesti, mutta yhteiskunnallisesti äärimmäisen merkittävää. Että jos me pystyttäisiin vaikuttaa 10 miljoonan Parkinson-potilaan hoitoon tai vielä isomman potilasjoukon hoitoon, kun otetaan muita hermorappeumasairauksia mukaan, niin olisihan se aika mahtavaa. Kiitos. Kiitos esityksestä Antti Vuolanto ja tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Tosiaan tiedotitte viime viikon tiistaina, että tämä HER 096 tutkimuslupahakemus on hyväksytty vaiheen 1b kliininen tutkimus voi alkaa, niin kertaisitko vielä lyhyesti tätä koko prosessia, että kuinka monta vaihetta tässä kaiken kaikkiaan on ja kuinka merkittävä etappi tämä vaiheeseen 1b-siirtyminen on? Joo, eli lääkekehityksessä noin Tämän preklinisen vaiheen jälkeen niin tyypillisesti on, on kolme tutkimusvaihetta. Vaiheen yksi tutkimukset, joissa keskitytään pelkästään tai melkein pelkästään turvallisuuteen, ainakin perinteisesti. Vaiheen kaksi tutkimukset, joilla haetaan oikeat annostasot ja löydetään ensimmäistä kertaa viitteitä tehosta. Ja sitten vaiheen kolme tutkimukset, missä sitten todistetaan se lääketieteellinen teho ja myös tämmöinen terveys taloustarkastelu, että uusi hoitomuoto on myös niin kuin taloudellisesti järkevämpää kuin se, se niin kuin aikaisempi käypähoito. No sitten näiden vaiheiden välillä on sitten paljonkin, paljonkin mahdollisuutta sitten vähän pelata ja puljata, että kuinka se tehdään. Että meillä tehtiin semmoinen päätös, että tehdään ensin se vaiheen 1a-tutkimus, jossa annettiin vain yksittäisiä annoksia terveelle vapaaehtoisille, ja sitten eroteltiin se tästä vaiheen 1b-tutkimuksessa, jossa annostellaan sitten useampia annoksia. Ja me haluttiin erottaa nämä sen takia, että nyt pystytään tähän vaiheen 1b-tutkimukseen ottaa jo sitten Parkison potilaita mukaan. Että tyypillisesti tähänkin vaiheeseen vielä ehkä otettaisiin näitä, näitä niin terveitä vapaaehtoisia. Um, millä aikataululla sijoittaja voisi sitten odottaa, että teidän tuote päätyisi kaupallistamisvaiheeseen ja siitä alkaisi saada tuottoja ja tavallaan, että missä kohtaa aikajanaa nyt ollaan? No, niin kuin tuossa totesin tuossa esityksen lopussa, niin me todennäköisesti ei tulla Herantisfarman brändillä tuomaan tätä Hernola 96 koskaan markkinoille, vaan meille se kaupallistaminen tarkoittaa sitä, että me solmitaan tämmöinen kumppanuussopimus. Ja jos katsotaan viimeisten äh, viiden tai kymmenen vuoden aikana, millaisia ne kumppanuussopimukset sitten äh, tämmöisissä keskushermostotaudeissa on ollut, niin tyypillisesti puhutaan kymmenien miljoonien tai jopa sadan. 200 miljoonan euron tämmöistä allekirjoitusmaksusta ja sen lisäksi on tämmöisiä virstanpylväsmaksuja sen kliinisen kehityksen aikana satoja miljoonia tai jopa enemmän ja sitten lopulta myyntirojaltia ää, myynti, myyntitulosta, että tämä on niinku se ansaintamalli meille ja tässä vaiheessa on hirveän vaikea sanoa, että milloin tämmöinen kumppanuussopimus voitaisiin solmia, Periaatteessa me ollaan tällä hetkellä siinä ikkunassa, ja kuten, kuten mainitsin, niin aktiivisesti käydään näitä keskusteluja. Tapahtuuko se tänä vuonna tai ensi vuonna vai milloin, niin sitä on äärimmäisen vaikea sanoa, että nämä on kuitenkin tämmöisiä yksittäisiä sopimuksia myös maailmanlaajuisesti. Ja sitten lopulta, että missä vaiheessa tämä tuote tulisi markkinoille, niin tässä on vielä matkaa jäljellä, niin. sanotaanko, että ainakin yli viisi vuotta. Joo. Vähän noista partnerisopimuksista sanoitkin, että on vaikea arvioida, että milloin semmoinen tapahtuisi, mutta voitko kertoa, että minkälaista partneria tavoittelette ja mitä vaatimuksia partnerisopimukselle voisi olla, että pitääkö tutkimuksen olla jossain tietyssä vaiheessa tai minkälaisia ehtoja siinä on, että semmoinen saavutetaan? No, tässä partnerisopimuksessa on, on tietenkin useita tärkeitä asioita. Yksi tärkeä asia on se, että se tuottaa yritykselle ja erityisesti omistajille riittävästi arvoa. Että se on varmasti niin kuin äärimmäisen tärkeää. Mutta toinen tärkeä asia on, on se, että, että siinä sopimuksessa myös ma, niin kuin mahdollisimman hyvin varmistetaan, että sitten tämä kumppani myös haluaa panostaa tähän, tähän niin kuin projektiin. Että, että jos ajattelee, että maailman suurimpien lääkeyhtiöiden ää, tutkimus- ja kehitysbudjetit on miljardeja tai kymmeniä miljardeja euroja, ja sinne kun he sitten ottaa ulkopuolelta aihioita, niin välttämättä ihan kaikkia ei täydellä panoksella viedä eteenpäin, että se on tosi tärkeää, että me ollaan sitten siellä niiden joukossa, joita sitten oikeasti edistetään ja se meidän kehittämä aihe saa sitten sen oikean mahdollisuuden näyttää, että miten hyvä tuote se sitten mahdollisesti tulee olemaankaan, että nämä on ehkä semmoisia tärkeitä pointteja ja sitten jos ajattelee vielä niin kuin herantista niin, niin tokihan me pyritään tämmöiseen globaaliin kumppanuussopimukseen, mutta ää, ei välttämättä olisi huono vaihtoehto myöskään tehdä tämmöinen niin kuin alueellinen sopimus vaikka kaukoitään ja saada siitä jonkun verran niin kuin lisäresursseja ja, ja sitten jatkaa tätä kehitystä vielä ehkä siihen seuraavaan vaiheeseen ja sitä kautta nostaa sitä, sitä arvoa. Ja, ja myös niin kuin, viedä sitä projektia eteenpäin, joka sitten taas todennäköisemmin äh, johtaa siihen, että se, se viedään sitten lopulta sen kumppanin toimesta maaliin asti. Mm, niin, voi olla niin kuin, tavallaan useampiakin partnereita siinä matkan varrella. Kyllä, ja se on itse asiassa kohtuullisen tavallista jopa, että, että on niin kuin, useampia partnereita äh, mukana. Otetaanko yleisöltä, ja muistakaa lähettää lisää yleisökysymyksiä tänne meillä... Äh, täällä on paljon. Täytyy sanoa tässä välissä itse, että kyllä näissä faaseissa on itsellä aina vähän tavaamista, että, että, just missä kohtaa mennään. Mutta täällä kysytään, että soveltuuko tämä lääkäihö muuhunkin kuin Parkinsonin tautiin. Ja jos kyllä, niin, niin, onko millaisia aikeita? Joo, oikein hyvä kysymys. Että tästä... Meidän aiemmin tutkimasta CDNF-proteiinista, ja näillähän on siis sama toimintamekanismi tällä meidän nykyisellä hernolla 96 ja sitten sillä CDNF-proteiinilla. Niin CDNF-proteiinilla on tehnyt paljonkin tutkimustyötä esimerkiksi Alzheimerin taudissa ja ALS, joissa on niin näytetty, että, että ainakin näissä Breklinsis malleissa on niin hyväkin tehoa ja me uskotaan, että, että myös Hernola 96 voi, voi hyvinkin soveltua myös näihin muihin, muihin indikaatioihin. Ja tämä on ehkä meillä enemmän tämmöinen resurssikysymys, että sitten kun meillä on olemassa ne taloudelliset resurssit että voidaan ottaa sitten uusia indikaatioita tutkimuksen alle, niin, niin siihen me kyllä ehdottomasti pyritään. Ja me uskotaan, että se on myös tapa nostaa niin kuin yrityksen arvoa. Ää, ettei olla pelkästään Parkinson-tautikehitys tautikehitystä tekevä yritys. Joo. Juuri näin. Mm. Minkä verran tällä hetkellä laitetaan panostuksia näiden muiden niin kehitykseen tai tutkimukseen? Sanoit, että resurssit on rajalliset, mutta käytetäänkö siihen nyt jonkin verran? No sanotaanko näin, että ollaan, ollaan niin kuin vähän sivuttu aihetta, mutta ei olla ihan täysin tosissaan tehty. Että jo tämmöinen niin preeklinen tutkimus, mehän... Ää, julkistettiin, onko siitä nyt kolme vuotta tämä Hernolla 96, että se on meidän, meidän niin kuin kärkiaihio tähän Parkinsonin tautiin. Nyt näissä kolmessa vuodessa me ollaan nyt viety se sitten ensimmäisten kliinisten tutkimusten läpi ja aloitetaan nyt toinen. Että tässä kuitenkin menee pitkään ja, ja, tietenkin kehitys on kallista, että meidän pitää tarkkaan miettiä, että mihin ne meidän, meidän eurot käytetään. Kyllä. No niin kuin mainitsitkin esityksessä, saitte nyt tämän kolmen 1,6 miljoonan euron rahoituksen ja sen on arvioitu riittävän ensi vuoden syksyyn asti ja sitten teillä oli tämä 15 miljoonan toinen ajatus tästä, niin kuinka paljon rahoitusta tuutte vielä tarvitsemaan lisää ja minkälaisia vaihtoehtoja on siihen? Tosi hyvä kysymys ja siihen ei ole olemassa ihan yksiselitteistä vastausta ja se, se johtuu tästä partnerointiprosessista, että et, kuten sanoin, niin me käydään niitä keskusteluja aktiivisesti ja meillä ei ole kristallipallo, joka kertoisi, että milloin me voidaan mahdollisesti tämmöinen sopimus julkistaa ja täm, sitten kun me tehdään partnerointisopimus, niin sehän tuottaa sitten yritykselle Jonkun jonkunnäköistä rahaa, allekirjoitusmaksua, mikä sen suuruus on, mihin se riittää, niin sitä on mahdotonta tässä spekuloida. Ja, ja tokihan niin tämän partnerointiprosessin rinnalla meidän pitää niin näyttää, että me pystytään jatkokehittämään tai edelleen kehittämään tätä meidän tuotetta herantiksena. Me ei voida sitä lopettaa ja, ja niinpä on hyvinkin mahdollista, että tässä jossain vaiheessa ää, kerätään lisärahoitusta jotta voidaan ehkä tutkia niitä muita indikaatioita ja, ja viedä Hernolahjauksen kutosta eteenpäin, että kuten keväällä äh, tuolla yhtiökokouksessa pyydettiin, pyydettiin antivaltuutusta, niin, niin semmoinen meillä on ja näin, niin kuin teknisesti se on, se on mahdollista, mutta mitään konkreettisia suunnitelmia tässä vaiheessa meillä ei ole tämän asian suhteen ja kuten totesit, niin meillä on noin vuodeksi rahaa ja, ja se on niin lääkekehitysyhtiöillä niin hyvä tilanne. Joo. Aa, miten sitten tota, niin jatkossa, että jos siirrytte eteenpäin vaikka tähän faasi kakkoseen, niin onko se partnerisopimus siihen välttämätön tai muissa vaiheissa, että onko se mahdollista toteuttaa myös itse keräämillä ne rahoilla tai kuinka merkittävänä sä pidät sitä sopimusta niin kuin tämän prosessin jatkumiselle? No vaiheen kaksi tutkimuksessa Parkinsonin taudissa on semmoinen haaste, että Parkinsonin tauti etenee hitaasti. Ja se johtaa siihen, että nämä tutkimukset on pitkäkestoisia ja toisaalta sinne pitää sitten aika paljon potilaita saada. Ihan tarkkoja lukemia meillä ei vielä toistaiseksi ole. Meidän pitää saada ne vaiheen 1b-tulokset, jotka tulee siis noin vuoden päästä, että me voidaan suunnitella lopulta se vaiheen kaksi tutkimus. Mutta puhutaan tyypillisesti useammasta kymmenestä miljoonasta eurosta. Ja, ja silloin se kysymys on lähinnä se, että onko meillä kykyä nostaa sellaista sellaista määrää rahaa, jolla me pystyttäisiin itse tekemään vaiheen kaksi tutkimus. Toki, tokihan, jos me pystytään se tekemään ja niin jos me tehdään se ja saadaan sieltä hyvät tulokset, niin se on myös keino merkittävästi vaikuttaa siihen niin omistajien arvoon. Kyllä. Täällä kysyttäisiin nyt ihan myös tällaista, että kuinka paljon toimialan tuotekehitysputkessa on sitten kilpailijoita. Siellä on on sanotaanko joitakin kilpailijoita, Sanot, no, kliinisessä kehityksessä noin, noin kymmenen. Ja tämä alahan on sellainen, että et yksi tuote ei tule koskaan viemään koko markkinaa. Että Parkinsonin tautikin johtuu monesta eri syystä todennäköisesti hyvin tämmöinen heterogeeninen tauti, ja sinne ei varmaan tule olemaan niin kuin yhtä tuotetta, joka ratkaisee kaiken, vaan niitä tulee olemaan useampia. Ja toisaalta se hyväksyttämispolku viranomaisten läpi on myös sellainen, mitä kukaan ei ole tehnyt tämmöiselle tautia Eli itse asiassa Herantiksen etuna olisi, että joku muu tulisi ennen meitä markkinoille. Ja me kyllä vahvasti uskotaan, että meidän tuote on sitten huomattavasti parempi. Niin mä näytin tuossa mun esityksessä, me aika laaja-alaisesti vaikutetaan se hermosolun niin kuin, toiminnan parantumiseen. Ja sitten taas nämä kilpailevat tuotteet tai muut tuotteet, jotka on kliinisessä kehityksessä, niin ne on ehkä enemmän kohdistuu tiettyyn yhteen osaan. Just. Ja sitä kautta me uskotaan, että me ollaan niin kuin erittäin hyvässä, hyvässä asemassa joka tapauksessa. Hmm. Sitä kysyisin vielä tuosta kilpailutilanteesta, että vaikka se olisi hyvä, että muitakin tulisi, siihen, mutta onko teillä jonkinlaisia patentteja tai muuta suojaavia mekanismeja yhtiölle? Ehdottomasti, eli tuo hernolohjauksen 96 molekyyli on kehitetty meillä itsellämme herantiksen sisällä ja me ollaan jätetty patenttihakemukset siitä vuonna 2019. Ja tyypillisesti se patenttisuoja on noin 20 vuotta sille niin kuin lääkeaineen rakenteelle. Ja, ja sitten hyvin tavallisesti, kun päästään eteenpäin kliinisessä kehityksessä, niin... niin jätetään uusia hakemuksia, jotka kuvaa sitten se lääkeaineen käyttöä siinä tietyssä, tietyssä taudissa, tietyllä tavalla ja me uskotaan, että meillä niin kuin yksin oikeus patenttisuoja hernolla 96 jatkuu tuonne 2040-luvulle, että, että siinä suhteessa me ollaan tosi hyvessä, hyvässä, hyvässä jamassa. Mm, se on kyllä pitkä aika. Ähm, jos mietit sijoittajaa sitten, niin mitä tapahtumia, merkkejä tai uutisia sijoittajan kannattaisi nyt seurata, mitkä antaisivat sitten positiivisia signaaleja siitä, että ollaan menossa oikeaan suuntaan? Kyllä ehdottomasti tämä tutkimuksen eteneminen on tärkeää, että me pysytään siinä, siinä aikataulussa. Ja sitten toinen, toinen sellainen itse asiassa positiivinen merkki on se, että jos me jossain vaiheessa kerätään rahaa, niin tämmöisen rahoituskierroksen onnistuminen on niin kuin hyvä asia, että monestihan sitä ajatellaan niin, että jos yhtiö kerää lisärahoitusta, se voi näkyä kurssissa niin kuin, niin kuin kurssia vähentävänä tekijänä tai tiputtavana tekijänä, mutta meillä itse asiassa on aina positiivista, jos meillä on niin kuin varaa investoida siihen tuotekehitykseen, että lääkekehitys on kuitenkin vaatii isoja investointeja ja, ja ilman rahaa niin ei voida tuottaa sitä lisäarvoa sitten myöskään omistajille. Vielä olisi aikaa ehkä yleisöstä joo. kysyä jotakin. Täällä kysytään myös tällaisesta, että minkä näkisitte sitten teille todennäköisenä liiketoimintamallina, jos ja kun kaupallistamiseen joskus päästään? Niin, Kut ku joo, kuten, kuten sanoin, niin se kaupallistaminen tarkoittaa sitten sitä, että joku kumppani ää, vaikka niin, lisensoi niin. meiltä sen, sen ää, lääkeaihion. No meillähän on tietenkin paljonkin ideoita. Ää, Hernola 96 on, on niin kuin valittu tämmöisestä kirjastosta erilaisia molekyylejä. Meillä on siellä eräällä tavalla niin varastossa myös muita kandidaatteja. Me voidaan sieltä nostaa uusia lääkeaihioita. Ja sitten, kuten totesin, niin hyvin monessa indikaatiossa sairauksissa voidaan käyttää todennäköisesti tätä samaa mekanismia, kohdemekanismia, mitä, mihin me nyt Parkinsonin taudissa tähdätään. Mutta myös ää, näiden hermorappelumasairauksien ulkopuolella on paljon, paljon Sairauksia, jotka liittyy tähän tähän solulimakalvaston stressitilaan. Eli mä uskon, että jos me pystytään tekemään tämmöinen globaali lisensointisopimus, niin me pystytään investoimaan sitä rahaa ja avaamaan aivan uusia markkinoita. Ja, ja siinä on niin kuin todella iso kasvumahdollisuus myös Herantikselle. Hyvä. Äh, kiitos haastattelusta. Antti, meillä nyt jatkuu sitten. Eteenpäin. Joo, kiitos. Tosi mielenkiintoista. Kiitokset sinulle.